pari nyt auki. Pieni venyttely. Onpas kuten vähän jumissa. Tureidet. Mulla on tämmönen uusi chest strappi, minkä mä oon tehny 390 heijastin liivistä puuilosta ja sitten palasta leikkuulautaa ja vähän liimannut. Ja, ihan siis hyvin toimii. Mä hukkasin sen mun originaalin. Mulla on GoPro kiinnike tehty. Se on tällaista, se on putkiklemmari, iso putkiklemmari. Suomessa maksaa 40 tommonen chest mountti. Tai sitten jos tilaat jostain ulkomaalta, niin joutuu odottaa ihan sika pitkään. Ja se ei käänny mulle. Sataa, mutta ei haittaa. Mennään sataa karkuun. Ei vaan. Ai ai. Tämä on niin ikävä sade, että ei. Sade vartoon, että toi menee ohi. Joo. Ei käy. En mä tommotte, jos saatte jo mekkaas. Kännykäkki menee hajalle tommonen. Keskittyy eteenpäin. Keskittyy ja herpaatuu. Seuraavassa mukassa mutkassa flow-kadon. Se on kyllä sitä. Yeah.
se, että toi korkeammaksi. Kokeillaan. Sitten jatkuu reitsi. Lasit menee huuruun. Lasit taakse. Toivottavasti sitten roiski tosta pois.
mitäs täällä on kaikkea
Kiitos Jeesus, niin se pysyy sadekeli loitolla. Kattokaa, tuolla päin on. Tässä ei oo. Näin se menee. Täytyy pestä moopperikin. Sen takia täytyy vissiin lopetella. Kun täytyy vielä pakata Norjan reissua varten. Ei täällä voi koko päivä olla. Niin. Kyllä. Kiitos. Sain koristeen mukaan.